Moi, mä olen melkein kuin julkikselle. Mä oon Ronni Troithart ja mäkin oon Ronni Troithart. Joo, ja tänään Nuutti testaa. Meillä on edessämme 2 kolajuomaa, joista Nuutti arvioi lähtökohtaisesti eka. Tietenkin tää on niinku leikkimielisesti tehty, että Nuutti arvioi eka ulkonäöt ja sit katsotaan miten edetään. Kummalla sä haluat aloittaa? Kyllä tää on niinku mennään neutraalilla tiellä. Viilan valon paistaessa, niin neutraalilla tiellä, mutta ei helvetti, totta kai me aloitetaan kokiksesta. Okei, kokis. Kokiksesta aloitetaan. Mitä sä näet? Kyllä mä sanoin, että tää on ihan saakeli hienoa, että tuo on niinku kirjoitettu tommosella fontilla. Tuo on tämmönen niinku ainutlaatuinen fontti. Näytä kameralle vähän, millainen fontti. Vittu, onko se oikein? Onhan se oikein päin, no niin. Totta kai se on aina. Minä koskee kokikseen, niin se on aina. Sitten 20 senttiä pantti, ainakin tässä. Katsotaan sitten toinen. Saakeli ei varmaan 20 senttiä. Sitten varmaan vaan. Joo, 500 millilitraa. Se on hieno tämmönen puoli litraa pullo. Mitäs se väri? Totta kai se on hyvin demokraattinen, eli punainen väri. Hyvin, tai jos puhutaan jenkeistä, niin hyvin republikaaninen punainen väri. Sehän ihan neutraalilla asialla ollaan, mutta kyllä se punainen on. Osaat sä erottaa, että minkä sävyn se punainen on? Semmoinen aika vahvan punainen. Miten toi... Semmoinen aika neutraali punainen. Joo. Sitä pitää ehkä vähän... Kyllä mä sanoisin, että tässä valossa sanotaan vaan semmoinen vahvan neutraali punainen. Puhuuko se sulle mitenkään sillä erityisesti, että onko se niinku... Totta kai kokis puhuu mulle aina. Joo, haluatko jatkaa siitä vai haluatko kertoa tosta meidän kilpailijasta? Totta kai mä kerron tästä meidän kilpailijasta. Tää ei saakeli. Kuka niinku tekee tämmösiä pullia? Sitä paitsi Pepsi, niin onko saakeli? Ei hemmetti. No on tässäkin 20 senttiä panttia, mutta se eikä. Minkä takia pitää sekoittaa näitä? Tää on niinku kopiointi, että tässä on tää saman punainen kuin tässä kokiksessa ja sit tässä on kuitenkin valkoinen ja sininen olisi niinku hyvä tämmönen ainut autenttinen väri tälle Pepsillä ja kyllä mä sanoisin niin. Ja totta kai katsotaan vielä näin. No äsken se näytti siltä, että kyllä tuossa kokiksessa on vielä enemmän tavaraakin. Mä sanoisin, että ihan about saman verran. Ai jaa. Älä nyt. Okei, anteeksi. No niin. Joo. Sit. Tää on jotain kierrätysroskaa tämäkin. Minähän ne kierrätän, niin tää on niinku... Mun pitää vielä antaa hali tälle kokikselle, ei siinä. Okei. Joo. Hei. Jotenkin tässä oli tietynlainen teema tässä, kun sä arvioit näitä niin kuin täysin puolueettomasti. Niin, erittäin, täysin. Ihan täysin. Jos sä olet tästä hetkeksi silmät kiinni, mulla on tossa 2 lasia, niin mä kaadan molempiin vähän ja sä saat arvioida, että kumpi on susta parempi. Okei. Noniin, laitas silmät kiinni. Oi saatana. Mä kuulen, kun kokis kaatuu. Mä kuulen sen Pepsin, kuulen sen Pepsin ilmavaivat. Noniin, kummasta sä haluat aloittaa? Haluatko sä haistaa eikä haluatko sä niinku, mitä sä haluat? Kyllä mä sanoisin, että me juodaan tää niinku, vedetään tää paskepeli suoraan tästä näin niinku nassuun, ettei siinä mitään. Joo. Selkeä kokis. Okei, joo. Voitko sanoa, selkeä kokis. Joo. Antaa semmonen kiva hapo. Ei niinku... Mikä maku tässä niinku on? Oliko se niinku vaikea saada alas? Oli. Oli vaikea saada alas? Erittäin vaikea. Okei. Joo. No hei. Se meni väärin. Me oltiin melkein joku julkikselle. Tässä on tietäjien tietää Nuutti Niiranen ja mä oon Ronni Troithart. Noniin, sä voit tiskata ja
Mä voin katsoa vierestä. Oi vitu. Kiitos.